Huomasitko, että samalla työllä voi olla kaksi eri palkkaa? Tiedän. Olen kysynyt tätä asiaa itseltäni monta kertaa viime aikoina. Ja tätä se todella tarkoittaa. Samasta työstä voi kahdella ihmisellä olla kaksi täysin eri palkkaa, riippuen siitä, roikkuuko jalkovälissä nahkaiset kassit vai lepattavatko siellä häppärit. Pipa, pup. Otetaan esimerkiksi Maija ja Matti. Molemmat raatavat 38,5 tuntia viikossa plus kiky. Mutta Maijan palkka on pienempi. Palkka, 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 palkka. Vertailimme miesten ja naisten palkkoja. Vituttaako? Minuakin. Zzz, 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 zzz.